No niin, joo. Tosiaan, totta. Tosiaan, että sitten, mitäs täältä löytyykään. Jumalauta. Ihan skutsissa. Aivan. Perkele tuotetestiä jonnekin tekevän. Oiko reitti? Oi vittu! Pupu! Olikohan se paskalla tuolla? On tää vittu melkoinen luonto, saatana. Villieläimiä vähän joka suuntaan. Joo. Siellä se on. Aina lähtee karkuun. Perkeleen paisti. Siellä se on taas. Tää viimeisen päälle hieno paisti. Täällä on hieno kallio. Jumalauta. Mitäköhän muuta kivaa. Tää voi olla vaikka mitä kaiken näköisiä paikallisten densoja. Kätköä. Ei se ollut kuin vaan helvetin iso kivi. Joo. En mä sit lähtenytkään puistoon. Mä lähdin tota... Vittu kalliolla. Ah, tää parempi kallio kuin joku huonompi. Ihan selkeästi. Jep. Tosiaan, no ei tässä nyt se ihmeempää. Ihme on täällä. On ollut bileetkin joskus. Joo. Oh. Katsotaan vaan mitä nyt matkaan tarttu sitten tuolta. Aika kylläinen olo tossa, kun otin tossa tuplajuustona sitten Goopea aterian. Se oli mulle aika Cranmore Dry Apple. Alright. Mitäs muuta sitten? Kultalonkero. Tää on pakko nyt korkata, koska toi on jo tuttu, toi kurko, mikä tuolla lepäilee. Se on entuudestaan tuttu, mutta aika jeppiskamaa, ettenkö sanoisi. Tällaista. Aika väsättäneen näköinen toi puu kyllä. Ei oo ollut vähän aikaa kukintoa siinä. Tätä tää teettää. Tosi hyvä toi sienilyönti, saatana. Olisikohan tää lisäys tonne mennyt tonne alaville maille. Pitäis nyt kattoo sitten, että avataanko se kurko nyt sitten niinku ihan tosta noin vaan. Näin sitten, että ei se tyypit tästäkin nyt sit otetaan ne. Aika helvetin makea. En mä tiedä. Joo, makeeta on. No ei näet oikein, kyllä näet voi aina yhden tai jotain ottaa. Ei näet oikein paljon se enempää voi ottaa. Ihan ok kamaa kyllä. Kyllä tää on ihan hyvä makusta. Siis tää on just jotain kuin limuutia, että se jois. Mua vähän nyt kiinnostaa toi sienihomma, että onkohan tää niitä sieniä, koska niinku... Oishan se ihan vitu siistii, kun täältäkin pääsis sienet poimimaan. Pitää ihan lähteä tonne alakertaa kipuamaan, jos tää nyt jotenkin onnistuu tässä. Ei nyt ihan niin kovin sukkelaan onnistu.
Kyllä se tästä etenee pi. Olisi tosi kiva kyllä nähdä, kun täällä olisi oikeasti jotain tollasia niinku... Ei tää tuskin oo. Kyllä kai ne siellä maaseudulla jossain saatana on. Voi perkele, mitä pudotuksia. Vittu, kun tässä nyt on, jos tehdään se lipee, niin sitten ei ole mitään tukijalkaa. Tai siis tukikättä. Kun ei niinku saa sit otettua niinku vastaan millään. Tää joutuu nyt taas vittu kyynärpäät verellä rymyyn. Tää on semmonen snadi kiertoreitti. Ei mennäkään tosta, vaan mennään tästä. Tää näyttää jo vähän niinku kävelykelpoisemmalta. Mä en tiedä miltä tää nyt näyttää siellä YouTubessa tai jossain saatana, mutta... Vai mustatorvi sieniä? Joo, oh. Onhan tää nyt kaiken... Miksei täälläkin nyt vittu vois kasvaa? En mä tiedä. Käydään nyt kattomassa. Vittu, mä en ainakaan ylöspäin enää täältä tuu, kun tänne ollaan menty. Saakeli sentä. Vittu, mä vaikka rynnin, kun mä näen, että tuot pääsee läpi. En vaikka väkisin tuolta sitten läpi, mutta nyt tää alkaa näyttää siitä. Kyllähän tän periaatteessa vois kasvaa. Ei tää nyt vaan... On tää joku oikoreitti ollut muutenkin, kyllä tossa joku polku menee. Ei, tossa yksi hikinen kärpäs sieni oli ja noikin oli lehtiä, ei ne ollut. Hei, tuolla on joku tatti, toi pitää mennä kuvaan. Tuolla on vittu, mikäköhän toi? En mä sentään sitä nuoleen ajatellut mennä. Tuolla. Toi. Tommonen. Joo. Mitään käsitystä, että mikä se mahtaa olla, mutta tota. Kyllä täällä näköjään niin kuin Helsingissäkin näitä sieniä kasvaa. Ei oo ihan ainut mestä se perkele kangas alalalalalala lähimetsät. Ihan saatanan vaikea kulkusta seutua. Yrittää bongailla lisää. Ei nyt perkele oikein tunnu löytyä. Ui vittu. Nyt ollaan kyllä semmonen satana. Ui vittu. Muutamat kirvat siitä mukaan. Joo. Ei tää nyt sitten sen enempää tunnu olevan. Ne mustikat, missäkään kohtaa ne mustikat? No on ainakin näitä mustikan lehtiä. Varmaan vielä kasva. Ui perkele. Joo. Että semmonen oli sitten sienien bongaus tällä kertaa. Ei niitä nyt oikein tahdo olla sitten kumminkaan. Niinku riittämiin. Yksi kärpäs ja yksi joku helvetin iso valkoinen tötterö. Kai niitä siellä jossain lepäilee, mutta kun ei tiedä vaan mestoja. Joo, mutta näin tosiaan metsällisiin tunnelmiin. Tämmöseen niin kuin oikeastaan ensimmäiseen luontovideoon, mitä mä nyt oon tehnyt. Niin. Että tällaista.